Noniin, paikka. Video. Tee jotain. Kato tälle päin. Janika, kato nyt tän päin. Edissä on otettu sitä kuvaa. Noniin, käsinaama pois. Käsi pois naama edestä. Oikeesti Janika. Tiit, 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 tiit. Ti. Käydikö tää ei oo koulua? Eihän. Tyryn, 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 tyryn. Tyryn, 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 tyryn. Tyryn, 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 tyryn. Nyt loppu. Nyt loppu. Nyt loppu. Tai mä raiskaan sut. Voiko se vieläkin? Tyryn, tyryn, Mäkin haluun. tyryn, tyryn. Kirjoitus. Kiisa, sulla on sit puhelimen jäljet tossa. Jaha. Pedari. Se voisi sulla on afro. Ota niin kauan video, kun tää kestää. Tuu tänne. Otetaan tää vähän yläprofiilista. Pitääkö niinku kipustaa sinne? Joo, mä voin ottaa kameran vastaan sinä aikana. Ei tarvii vielä koskea. Nyt mä en suostu tohon. Ai mun tulee kramppi alkaa. Onni. Juoksee. Mille sä meet? Tää kamera näkee sut Janika silti. Näkee myös. Afro näkyy aika huonoa. Sun afro näkyy. Älä pölytä. No mulla on vaan... Nyt mä menen täältä alas. Kuvaaks se vielä? Joo. Se kuoli! Sä et pääse karkuun. Hyväksy kohtalosi. Tappelu! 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 Sä tyrmäsit ne! Tyrmäys! Janika, ei! Janika, ei! Mulla on kans nyt puoli. Janika, koko. Pistää sit Facebookiin. Joo. Eikä me. Tää menee Facebookiin ja sä sanot, että mulla on kans. Ei! Onne kortsui. Ei oo käsin hauska. On ne kortsui. No kortsui. Tee joku kärrypyörä tai jotain. Hei! Mä tekin kärrypyörä. Toi meneekö niin nettiin? Tää menee niin nettiin. Tää menee niin YouTubeen. Mä teen kärrypyörä. Otis pototin? En. Tää tulee niin epäonnistumaan. Mä haluan tehdä kuvaa. Mäkin haluun.
Sille. Mäkin haluan! Tiisa, kato. Sama aika. Se on käsillä. Mä pistän painahousuun. Mä en osaa sitä. Hei, menkää sille hienosti, että menette toisten reppariin sille hienosti. Sille. Strippari. Strippari. Pagaati. Ei maali. Tiisa niska. Mä konnettelen tää alaprofiilista. No niin Tiisa. Tänne näin. Älä revi. Ei kun ei. Hei! Tää putoaa! Sä putoaa mun päälle! Kuinka kauan ollaan täällä? Älä kaadu. Mun kenkä näkyy. Vielä sua tässä kamera! Vielä sua tässä kamera, niin se tulee mun toi. Joo. Mä tuun sen puolelle. Ota takki pois. Minä kyykkyy tälleen. Mä hyppään sun päältä. Mä hyppään sun päältä. Kato. Sillä on 3 ihmistä aina. Noniin. Tää tämmösiä kauppaa. Tiisa, ette mene vielä! Mitä niitä kaupassa on? Ostetaan pillurasvaa. Tää kortsuja, viekö sulle liukuvoidetta? Ei mua tarvii. Hei. Kiitos. Halleluja! Ai vittu mun kyynärpää! Se on muutenkin paskana. Tiisa äkki mun olkapäille, no jotta vielä sen. Ota se vielä kameraan. Tiisa, kiipe. H-A-I-S-T-A paska. Tää on sulle ihan pakasta. Mä olla oksitoisuorittaja, tää on tataan. Olla kotona. Vittu mun tavarat. No niin vielä, Jani, kato kuvaamaan. Oota hetki. Karkkia! Ei se voi syödä niitä huumeisia. Sä söit sen. Niin söin. Säkin söit kuin helvetti. Ollaan aina ollut tällaisia. Nyt ei saa tulla puristele Niina perseen eikä muakaan. Niina, mene eteenpäin! Älä mene juoksee! Älä mene juoksee! Mä sanon, älä mene juoksee! Ei! Oli tarkoituskin mennä juokseen. Ai, mikä oli tarkoitus? Juosta. Missä juosta? Oikein haluat, että mä murran mut. Juosta missä? Niina? Missä juosta? Juosta missä?
Sussa? Ai siis mussa? Missä mussa? Siis nyt missä? Siis mussa missä? Niina? Sun pillussa. Missä mun pillussa? Ei mulla ole semmoista. Siellä keskellä. Keskellä semmoista. Mulla ei ole semmoista. Mulla on vaan pippeli. Me juostaan sun pippeli sisällä. Ehkä taas jotain vähän yli 10 minuuttia kestänyt. Se menee YouTubeen. Katsotaaks? Katsotaan. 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 Noniin.